kynysipalasta ja kirjoitetaan tämäkin, niin Nivo, meillä ei ole enää noita verkkoa. Meidän pitää laittaa sen alueen. Tämäkin on helppoa. Tämä on kumma sikaa, kun ei ollut läski. Se osa, kun se oli meidän kyytillä tullut, niin se pitää olla läskistä rikkoa. Häviisi. No nyt, tosiaan sen tuota rullon napapaan tämän. Joo, tämä on alku. Joo. Tähän ne kiesittää yhä. Mutta nätti pitti ne pitti. No. Ei meidän päästä tähän muovia kohtaa. Ei. Tästä hyvää tulee, tämä on parempi kuin kohtoveri. No niin, rekaa lähetellä, niin tuolta saunaan valmiin. Ja kohta valmiin. Joo. Tämä on vielä valmiin, vaan ei sauna liian missään kunnossa siellä. Sillä tässä savu on ollut. No niin. Ei tuota ole savua. Siellä kun tulee antamaan lihaa, niin ottaa niinku samat miehet siinä. Kyllä. Voi ristin kerää. No niin, katso sinne. Tähän ei enää niin mahdottomasti ole savua. Ei täällä savua. Nämä jalot. Nämä jalot. No mittari hommas sitten viimeiseksi. Lataappa tuo. Tämäkin kaiken. No totta kai kaikki vaan. Siitähän tulee. Nämä nousit on ihan. Kuule komioita aarteita. En mä tässä pysty tästä. On kyllä monta vielä. Ei oo kuin yksi. Vielä kun on kärsi. Tokkana yksi. Ei oo. Ei. Pesähän niin. Täällä on vähän tuoksua ja makua. Joo, sehän se kataja antaa. Antaa hyvää paa. Aromia ja makua. Kyllä. Oho, jopa rätisi. Näitä kuuluu olla siellä. No noin. Antamaan tuoksua tuonne. Näistähän vaan tulee se alatoopi. Ne on keitettyjä lihoja, niin. Leikkaanko minä näitä sipulia? Päästä menemään. Joo, joo. No niin, minä annan sitten. Juuna. Jos niin, että on silmän makua. Niin. Joo, joo. Minun pitää sanoa tuonne. Tämähän kuule sipulikin on semmoinen. Oletko jotain sipulihommaa saattaa toinen puoli tehdä vai? Tällä. Niin. Mäpä luut tähän, kato, kun se ei haittaa mitään. Minne tämä alatopehan tehdään näistä tämmöisistä päistä. Tässäkin on niinku sahattu pääluu. Ja siitä se keitetään ja siitä sitten otetaan tuota lihat pois. Ja ei. Mitään, sinne ei tarvitse panna kuin vähän mausteita, sipulia. Pannaanko pari pippuria tuosta? Joo, vain pippuria. Ja liivattia ei saa oikeastaan laittaa ollenkaan, se on vain hämäys. Hyytyykö se liivat? No minä en tiedä, mutta se on sitä keinotekoista hommaa, jota me emme niin ainakaan näissä oloissa käytä. Joo. Pannaanko tähän muuta sitten, kun tuota, jos pannaan niin täynnä lataa, jauhetaan ja sitten joskus aina tuonne niin kuin sipulia. Sipulia ja puolikas sipulia ja pippuria.
Minä olen kato kuorinut tämän valmiiksi, niin... Joo, kuorittuna. Niin, tässä kuorittuna pitää laittaa. Joo. Ei muuta kuin jauhaita. Kun minä tätä jauhan näin joo. Mahdottomasti, niin sanoppa nyt sitten, että mistä sä saat tähän opin, että miten sitä tuota alatopia tehdään? No kyllähän me ollaan kuule Seimi, niin varmasti sinä olet samanlainen alatomitekin kuin minäkin, että on kotona silloin aikanaan, niin mitään ei pantu hukkaan. Niin muuten tämmöstä lippaa, mistä sitä saa? Onko se nyt eurolippaa vai mitä? Tämä on kuule tuota aivan kotimaista viljapossua, jos yhtään saa mainostaa, niin rauhasta sitä sikapaarista. Ja se on ihtiä siinä. Ajaa. EU. Onko tää sitä, tämä ei ole nyt sitä EU-sikkaa vai onko tää sitten viljasikkaa? Viljasikkaa ne on. Ajaa. No sittenhän siitä joo. Saattaa tulla kuule hyväkin annos. Ja sä aika vestarina tiedät, niin minkä takia minun pitää jauhaa tätä leipää? Se on tuossa semmonen, minä en tiedä, onko se mitään merkitystä sillä lailla, vaan ennen aina jauhettiin se kuiva leivän kannikka sinne, niin se puhistaa sen myllyyn siitä rasvasta. Ai jaa. Tulee leikkurit ja sitten tuo sihti puhistuu, kun se työntää vängillä. Onko se, että sika puhistuu, tulee kokonaan pois tuolta leijästä? Kyllähän se semmoista tietenkin. Kun viimeinen tämän leivän murreksi, niin tuossa se pitää kiehumaan. Ei, aivan vielä kiehua, ei sellainen tapa kuule hellaa. Eikö te muuta kuin kiehauttaa nyt? Kauanko se pitää antaa tie? Sen verran, että se kiehahtaa. Näyttäkö meillä ettei astiota? Kyllä se tuo Jussi tuohon astiota jo malle. Tämähän tuli 28 litraa. Kiehu täällä. Ja siinä on lipuissa vittu. Joo. Siinä on pitää olla tuolla niin kesärenkaalla liikkeellä. Tuota niin kyllä tuota niin... Minä jään tänne odottamaan, mutta onhan tässä teikällä kautta. Vähän ylihuomaisesti syysin sapukkaan. Tämähän on varmasti semmoista, että niin... Ja kuule, naurattaa näläkäistä. Mä oon Venäjällä mennyt sen purkkineen päin.
Tuossa kolo on ihan selvä. Tuolla on tuolla. Ei ole mikään iso. Ei. Hyvä on paha. No niin, huoltaja on Luupussi, ei joku Olli. Jaha, Olli on. Kaikki on tullut. Antero. Jussi se lämmitti saunan kuuman, Jussi se lämmitti saunan kuuman. Löylyä lisää kiukaaseen. Sielläpä palvamme sijaan uuman. Löylyä lisää kiukaaseen. Aamulla katsomme saunaan varhain, sielläpä olisi kaa parhain. Eihän enää lyödä löylyä kiukaaseen. Aamulla katsomme saunaan varhain, sielläpä olisi kaa parhain. Eihän enää lyödä löylyä kiukaaseen.